Moikka, täällä on Doc, LPS Doc at Cat kanavalta. Ja mä ajattelin nyt pahoitella siinä, että ei ole tullut videoita hetkeen, ja tää on tosi epätarkka video. Mutta mä ajattelin vaan pahoitella tässä videossa, että ei ole tullut 3 kuukauteen yhtäkään videota. Mä ja Cat koitetaan oikeesti niinku parantaa tätä tahtia meidän yhteisessä kanavassa. Ja jos joku ei tiedä, niin mulla ja Catilla on niin molemmilla oma kanava. Elikkä Doc, minä, on LPS Galaxy Pet Shop ja Cat on Pähkinä Pet Shop. Asioita, joita on tapahtunut tämän 3 kuukauden aikana, no niitä ei voi hirveän hyvin selittää. Mutta mä itekin toivon sitä, että mä ja Cat saatais tehtyä enemmän videoita tälle meidän kanavalle, kun meillä on omien kanaviemme kanssa pikkasen kiireitä myös. Elikkä ei mulla ole muuta. Moikka!